Pönttö pöllölle, ei minulle, vaan helmipöllölle. Tämä kanava on keskittynyt käsitöihin ja työkaluihin, joten esittelen pöllöpöntön valmistuksen yksityiskohtaisesti ja pöntön tien pölkystä puuhun. Pönttö olisi helpoin valmistaa sydänlahosta puun rungosta, mutta tällä kertaa sitä ei löytynyt, joten teen sen melko terveestä mäntypölkystä. Moottorisahassa oli aggressiivisesti viritetty teräketju ja vaihdan sen pistosahaukseen sopivaksi. Tämä on takapotkuherkkää hommaa. Mänty on jo esiintynyt 2 kertaa ennen videoillani. Jälleen tarvitaan kuorintarautaa. Kaatolovesta osa jää pölkkyyn, jotta tavoitemitta saavutetaan. Sisähalkaisijaksi pöntölle tulee 22 cm ja seinämävahvuus 5 cm. Ensimmäinen pisto kulmassa sisään. Tämä 13 tuuman terälaippa ei ulotu puhkaisemaan koko pönttöä, jonka pituus on 50 cm. Pikkulaippa ei puhkaise tässäkään, mutta on tehokas. Pöllipihtinä käytän juontokouraa. Toisen pään luonnostelua. Lähteekö lekalla? Nyt alkaa vaativin ja vaikein vaihe. Sahataan nyt tästä. Ja sitten vaikka tästä näin ja otetaan toiseltakin puolelta alkua. Pitkää lastua tulee. Pöntön kääntö. Loppusuora häämöttää. Ja vähän kaarisahausta. Videota varten tulee viimeisteltyä enemmän,
Pääasia, että pöllön varpaat tarttuvat pöntön sisäpintaan. Heinillä härkien kaukalon. Pöllön sisäänkäynti tavallisella 85 mm reikäsahalla. Reijän keskipiste 10 senttiä pöntön yläreunasta. Tuore puu vaatii jatkuvaa hampaiden puhdistusta. Sitkeää on. Samantyyppistä nakerusta kuin hormin reikä tiileen. Ripustus rautalankaa varten poran reijän 14 mm kierukka poralla. Olisiko se sitten suurin piirtein siinä? Ei puhkassu pönttö. Pöntön pohja ja katto tehdään jo käytetystä 10 mm paksusta vesivanerista. Suuaukon räystään suunnittelua. Kiinnitysruuveina käytän 6x80 yleisruuveja. Tukeva kiinnitys pitää pöntön kasassa halkeamienkin varalta. Pöllö ei kuulema vie pesänsä pehmusteita, joten laitetaan ne valmiiksi. Valmis pönttö painaa noin 20 kilogrammaa. Laitan kalikan puurungon ja rautalangan väliin.
Nyt alkaa raskaampi työ. Yritän halata pöntön tällaisella 6 mm vaijerilla, joka on noin 8 metriä pitkä, ja tarvittaessa käytän tällaista pylpyrää. Työkaluna matkassa minulla on tällaiset aitapihdit, joista on ollut kanavallani juttua. Saan tällaisen 3 mm vahvuisen rautalangan aika mukavasti poikki siellä puussa. Pönttöpuuksi valitsin ison kuusen. Hartioiden korkeudelta 60 cm ja tyvestä 70. Raivausta noston helpottamiseksi. Missäköhän se 4 metriä on? Pöllö ei ole näin tarkka. Apuna käytänkin traktorissa mukana ollutta juontoketjua. Irroitettava nostokoukku unohtui. Joku näppärä voisi kommentoida, että missä kypärä? No, ei ole pönttökorttiakaan. Niin, enhän mä saa sitä tuosta ylemmäs. Miten vapautan tämän? Loppusidontaa vaille. Palataan asialle, kun se on sidottu. No aika pöllöhomma oli saada pöllönpönttö puuhun. Toivotaan, että tulevaisuudessa saataisiin pöllödokumenttia aikaan. Heipsan!